No, heppaharrastajan arki voi olla tosi mukavaa, mutta se voi olla myös raskastakin. Sitten ennen ratsastusta hevonen pitää hoitaa hyvin, laittaa kuntoon. Eli se harjataan puti puhtaaksi, jalat, selkä varsinkin hyvin, kun siihen tulee satula. Pää harjataan, ettei suitset hierrä. Kaviot putsataan, jos sieltä löytyy esimerkiksi jotain isoja kiviä. Sitten on aika yksilöllistä hevosen jalat, niin jotkut hevoset tarvii suojia, ettei ne polje esimerkiksi kannoille, jotain bootseja, mitkä suojaa niiden kantoja, ja ettei ne polje kenkiä pois. Ja sitten on ihan yleiset jännesuojat ja hivutussuojat, jännesuojat eteen ja hivutussuojat taakse. Ratsastusta voi harrastaa ihan minkä tapainen ihminen tahansa, eli ihan minkä ikäinen vaan, että sillä iällä ei ole niinku väliä. Et itse mä aloitin noin 10-vuotiaana, mikä on mun mielestä hyvä ikä. Ei ole liian pieni kuitenkaan. Hevoset on kuitenkin aika isoja eläimiä ja arvaamattomia. Ja sillä jos vähän vanhempana aloittaa, täytyy ottaa huomioon, että siinä tarvitaan kuitenkin aika paljon tasapainoa siinä ratsastuksessa. Ja kuitenkin sellainen peruslihaskunto. Että se on aika rankkaa. Eli jos kauhean vanhana aloittaa, niin ei sitä voi ihan sellainen käyntikin, eli kävely on jo aika rankkaa vanhoillekin ihmisille, lihaksille. Siinä tulee lihakset tosi nopeasti kipeäksi, jos ei ole ennen sitä tehnyt.